rakastin, joka muutti kaiken. Kohta palataan otsikkoon, sen takana on mielenkiintoinen tarina kaiken kaikkiaan. Mutta mun nimi on Marko Haarala, vedän Siskala tietoturvaliiketoimintaa, mukana Leo Lähteenmäki demojen ja teknisen asiantuntijan roolissa. Tänään piti paikalla olla myöskin Risto Räppäjä, eli Risto Eerola meidän Nord-tiimistä, joka on omistanut koko elämänsä OT-tietoturvalle tästä ja hamaan tulevaisuuteen. Mutta Risto livahti ansaitulle isyysvapaalle, joten me joudutaan hoitaa tilanne. Mä joudun hoitaa räppiosuuden tässä, mutta anyways. Puhutaan siis OT, ICS, IoT, SCADA, you name it. Lyhenteitä riittää, ne lopu kesken, rakkaalla lapsella monta nimeä, tietoturvasta. Pakasti, joka muutti kaiken, otsikko syntyi siitä, että meillä levisi pari kuukautta takaperiin kylmäkoneet kotona. Ja tietysti mun käsitys siitä, että miten pakastin otetaan käyttöön, on se, että panna johto seinään ja hirvenlihat sisään ja marjat kanssa. Mutta eipä ollut niin, vaan pakastimen johto seinään ja missä on sun langaton verkko ja todellakaan hirvenlihoja ei vielä laita sisään, vaan päivitetään firmis. Tämä oli käyttökokemus viimeisimmän pakastimen käyttöönotosta mulla kotona, joka johti tietysti siihen ajatusmaan, että miten mä tätä härveliä sitten niin kuin suojaan ja näin. Eli OT-tietoturvasta puhutaan, mitä OT tarkoittaa ihmisille, se on jokaisen omassa päässä. Mulle se on ehkä enemmän sitä vanhan tyylistä niin kuin suljettua verkkoa, mitä niitä joudutaan avaa, koska kaiken maailman Schneiderit, Siemensit, Honeywellit pyrkii soittamaan pilveen tänä päivänä, mutta se voi olla jotain kevyempää. ICS, joka on tavallaan valonut sinne IoT-puolelle ja sitä kautta eteenpäin. Mutta oli miten oli, tänään puhutaan tietoturvasta. Meidän teesi on pitkään ollut se, että jos et sä nyt näe, mitä sulla siellä ympäristössä on, niin et sä sitä voi suojatakaan. Ja sinänsä tämä on mielenkiintoista kaiken kaikkiaan, koska nämä samat teistähän on ollut niin kuin vuosikymmeniä IT-puolella. Et meidän pitäisi niin kuin ymmärtää, mitä laitteita, mitä läppärit on ja siellä, ja katsoa vähän, mitä se Haarala sillä läppärillään siellä touhuaa ja tekee asioita. Mutta sitten kun mennään OT-puolelle, niin sitten yhtäkkiä onkin tämmöisiä asioita, minkä tyyppisiin keskusteluihin mä päädyn niin kuin viikoittain. Että meillä on tuossa 150 OT-verkkoa, meillä on mitään käsitystä, mitä niissä on ja mitä ne siellä ne härvelit tekee. Ja nyt pitäisi sitten vähän niin kuin tehdä jotain, kun se on kuuma aihe ja näin. Eli sinänsä fundamentaaliset asiat, mitä siellä on ihan samanlaisia kuin IT-verkossa, mitä siellä tapahtuu ja miten asiat, mitä ylipäätänsä siinä on kytketty. Ja tietysti jos mennään sinne OT-puolelle, niin sieltähän tulee kaikennäköistä jännää mukaan, muun muassa se, että meillä on sähköasema tuossa, joka on niin kuin vedetty katepillarilla IT:n päälle. Siellä juoksee kaikennäköisiä asentajia avaimella sisään ja tökkii sinne verkkoon kaikennäköistä. Meillä ei ole minkään valtakunnan käsitystä siitä, mitä siellä tapahtuu. Ja tavallaan sitten vielä tuo viimeinen pallukka tuolla, että sitten joku tulee kyselemään meiltä, että ollaanko me niinku vaatimusten mukaisia tässä hommassa. Ja voi kertoa, että ei olla, koska meillä ei ole mitään käsitystä, mitä tapahtuu. Kaikki on levällään ja sen päälle pitäisi niinku tietoturvasta rakentaa. No jos tuonne on pakko lähteä liikkeelle, voi ottaa taustalle minkä tahansa frameworkia. Mulla on Nistiä tässä tarjolla, mä yleensä käytän sitä esimerkkinä. Voi olla minkä tahansa tyyppistä kriittistä infrastruktuuria, isoa tai mikä ikinä onkaan se lempiframeworkki siellä toimia näiden asioiden kanssa. Mutta yleensä kaikki lähtee aina samasta hyvin yksinkertaista asioista liikkeelle. Mitä siellä on, mitä ne laitteet tekee, ja jostain kumman syystä tämä on se kaikki vaikein asia meille kaiken kaikkiaan tässä ympäristössä. No miten me taklataan tätä sitten Siskolla? No meillä tietysti IT ja OT on mennyt aikoja sitten jo sekaisin, ei ole enää rankasti OT-maailmaa ja näitä eristettyjä verkkoja ja kaikennäköistä kummallista ja IT-tä, vaan asiat sekoittuu, ne valuu keskenään sekä ihmisten tasolla, että ihmiset, jotka ennen on tavallaan tehnyt IT-tä, niin tekee nyt OT-tä ja näin poispäin, että rajat häviää siellä. Integroista arkkitehdusta puhutaan, kaikki on integroitu toisiinsa, juttelee keskenään, myöskin tänään tarjolla myöskin aiheesta sokki. Eli miten rakennetaan miehittämätöntä sokkia, eli ruuvipenkkiä ja muuta voi tänään katsella, niitä myöskin tulossa tänään. Mutta keskitytään tänään kahteen tuotteeseen, jotka on yleensä niitä, mistä tämä koko homma lähtee liikkeelle. Eli Stealthwatch ja CyberVision. Ja tietysti meidän asiakkaat on keksinyt näille hauskoja nimeä. Stealthwatch on häivekello tai Steelwatch, teräskello. Ja CyberVision on sitten kyberkiikarit, mutta oli miten oli. Isestä, mikä tuossa keskellä on, voisi puhua myöskin pitkään, eli verkon pääsyn hallinnasta. Ja tietysti niin kuin, kuten frameworkista äsken nähtiin, niin hyvin pitkälti kaikki lähtee liikkeelle siitä, että pitäisi ymmärtää, mitä siellä ympäristössä on. Mutta Stealthwatch siinä CyberVisionin kestetään tänään. Ne on kummatkin hyvinkin pitkälti go-to-tuotteita siinä mielessä, että jos OT-autiolle saarelle pitäisi jotain ottaa mukaan, niin Stealthwatch olisi ensimmäinen, joten katsotaan sitä vähän tarkemmin tässä. Se, mikä Stealthwatch on dynaamista verkon vuodatan analytiikkaa. No mikä on vuodata tietysti, niin kuin ensimmäinen kysymys, jos ei ole ikinä näihin asioihin törmännyt. No se on, se mitä mä kuvailen, että se on kaikki muu
paitsi se pakettiliikenne, eli metadataa, miten se verkko kiikuttaa sitä pakettia paikasta A paikkaan B. Eli sitä metadataa, mitä sieltä saadaan. Suuri heureka tietysti täällä on tapahtunut oikeastaan kahdella tapaa, varsinkin tässä OT-kontekstissa on se, että jos meillä on rikas metadatasetti tarjolla, niin meillä on kattava näkyvyys sinne verkkoon. Me nähdään, mitä se tapahtuu, voidaan piiltää tilannekuvakarttoa, auditoida ympäristöä reaaliaikaisesti, ei tarvitse enää arpoa, mitä kaikkea siellä on tarjolla. Ja toinen tietysti, missä StealthWatch on aivan loistava, ja minkä takia se on tämmöinen niin kuin autiolle saarelle mukaan tyyppinen OT-tuote, on se, että me ei mennä liikenteen väliin, vaan me otetaan sitä kytkyttimiltä ja reittimiltä ja muuta sitä flow-dataa, vuota, ja analysoidaan sitä ja tuotetaan siitä asioita. Kaikki tietää sen, että jos tehtaassa jotain menee pieleen, verkko yskii, koneet pysähtyy, ensimmäinen, mikä lentää ikkunasta pihalle, on tietoturva, palomuuri ja kaikki muut perässä. Että tavallaan se käytettävyys ajaa niin vahvasti kaiken edelle siellä. Ja sen takia StealthWatch on loistava työkalu, koska siinä tavallaan mennään katsomaan sitä maailmaa sen verkon alapuolelta. No mitä se tuo sulle? No tietysti se tilannekuva siinä, analysoidaan mikä on normaalia ja mikä on epänormaalia. Esimerkki siitä on se, että tässä on meillä nyt tämmöinen laite, robotti, mikä tahansa hitsaa kaikkea, tai kamera vähän helpompi tilanne katosta. Ja yhtäkkiä tämä kamera rupeakin käymään Facebookissa. Mikäs tämä tämmöinen juttu on? Joku on keksinyt mennä nykäiseen tehtaalta niin johdon irti seinästä ja lyödä oman läppärin siihen, että pääsee lukemaan Facebookia tai mailiaan. Ei todellakaan tuulesta temmattu use case. Näitä tulee vastaan koko ajan. No tietysti se analysoidaan sitä dataa sieltä automaattisesti. Sitä voi viedä pidemmälle, sitä voi viedä shokkikäyttöön ynnä muuhun. Ja tänään muutenkin puhutaan muussa sessioissa siitä, että miten tästä sitten rakennellaan OT-sokkia ynnä muuta tämän tyyppisiä asioita. Mutta dynaamista flow-analytiikkaa ja päivän päätteessä koko homman idea on tämä. Eli jos meillä on täysin läpinäkyvä, itseoppiva, transparentti verkko, missä näitä asioita analysoidaan automaattisesti, sulla on tilannekuvakartat siitä, miten tämän meidän prosessin ja muun pitäisi siellä taustalla toimia, niin me päästään lähemmäs sitä, mistä se pahuus alkaa. Eli ei tarvitse odottaa sinne, että koko tehdas palaa kivijalkaan asti ja sitten ollaan makkaraa paistamassa siinä kivijalalla, että ei koskaan ole käynyt ja taas kävi. Vaan päästään kiinni siihen, että nyt tapahtuu tämmöisiä signaaleita sieltä, että kaikki ei ole kunnossa. Päästään tutkimaan sitä ja tekemään niitä asioita siellä. Koska tavallaan se, toi, mikä näkyy tuolla kriisitilanteena, on se, missä sitten perinteisesti joko tehdas yskii tai meillä on signature olemassa siitä pahuudesta tai mitä tahansa. Eli StealthWatch sopii IT-OT-verkkoihin ja tavallaan se homma lähtee liikkeelle siitä, että täytetään ne perusvaatimukset sieltä. Ei pelkästään sen takia, että on kiva täyttää niitä vaatimuksia, mutta myöskin me päästään kiinni siihen, mihin me ollaan aina haluttu päästä, eli me nähdään, mitä siellä tapahtuu. Ja nyt katsotaan, miltä se homma näyttää livenä. Leo, ole hyvä. Kiitos. Joo, katsotaan tässä StealthWatchin käyttöliittymää ja niin kuin Marko tuossa mainitsi, niin StealthWatch on tuote, joka kerää tietoa verkkolaitteista, kytkimistä, reitittimistä. Se ei tarvitse mitään erikoisempia sensoreita tai muita laitteita sinne verkkoon. Se voi kerätä dataa myös palomuureista, mutta olennaista on, että liikenteen ei tarvitse mennä minkään palomuurin kautta. Eli StealthWatch näkee kaiken, mitä verkossa liikkuu, koska se kerää sen nimenomaan niistä verkkolaitteista käyttäen niiden natiiveja ominaisuuksia. No, mitä tällä tiedolla tehdään? Kaksi asiaa. Se laitetaan talteen, jotta sitä voidaan kerätä. Meillä on täydellinen audit trail siitä, mitä laitteita verkossa on, kenen kanssa ne ovat jutelleet, kuinka kauan ja millä tavalla. Ja tätä tietoa voidaan sitten katsoa jälkeenpäin kuukausia tai jopa vuosia. Toinen toiminnallisuus on sitten, että tämän tiedon pohjalta voidaan hakea poikkeavuuksia. Toimiiko joku laite sillä tavalla, miten sen ei pitäisi toimia, tai toimiiko se eri lailla kuin muut laitteet siinä samassa verrokkiryhmässä. Mutta katsotaan ensin tätä tietokantaa, eli mitä me saadaan sieltä tietokannasta haettua. Noin esimerkkinä otetaan vaikka joku IP-osoite ja lähdetään katsomaan, että mitä me tästä tiedetään. Tuossa on se IP-osoite. Lähdetään katsomaan. No, tässä nyt nähdään kuvasta, että tämä laite on jutellut kovasti tuonne Ruotsiin. Ruotsi on tietysti vähän epäilyttävä paikka. Meitä kiinnostaa, että mitähän siellä tapahtuu, miten se on liikennöinyt. No, tuosta pystyn sitten pureutumaan syvemmälle,
katsomaan, mitä siellä on. Yleensä kun tällaiseen liikennedataan mennään, niin se hyvä tapa katsoa sitä on tämmöiset top-näkymät, eli mitkä on niitä laitteita, joiden kanssa on liikennöity eniten. Et muuten sitä dataa tulee kerta kaikkiaan niin paljon, että on vaikea löytää sitä olennaista. Mutta näiden TopHaun kautta käydään nyt vaikka sitten katsomassa, että kenen kanssa tämä kyseinen laite on jutellut eniten siellä Ruotsissa. Ja sitten päästään tämmöiseen hakukenttään. Ja suhteellisen nopeasti sieltä sitten tulikin tieto, että itse asiassa siellä Ruotsissa on ollut vain yksi kaveri, jonka kanssa on juteltu, ja itse asiassa vain yksi liikennevuo, jossa on sitten mennyt suhteellisen paljon tavaraa, runsas 100 megaa. No tästä voidaan sitten pureutua syvemmälle ja mennä katsomaan sitä ihan raakadataa, eli minkälainen tämä kyseinen liikennevuo oli, ja katsotaan, mitä sieltä löytyy. Ja tässä se kyseinen vuo nyt sitten on, ja tämä on nyt sitä raakadataa, minkä Stealthwatch on sieltä verkosta saanut. No olennaista tässä vuodatassa on nykyään se, että se ei ole enää pelkästään IP-osoitteesta toiseen liikennettä, vaan me voidaan tämä NetFlow tai nykyään IPFix on standardi, siihen voidaan laittaa mitä monipuolisinta telemetriikkaa. Esimerkiksi jos meitä kiinnostaa, että minkälaista salattua liikennettä verkossa kulkee, voidaan vaikka katsoa, että mitkä on salatun liikenteen versiot. TLS 1.0 on semmoinen monelle organisaatiolle no, ei saisi ajaa, koska se ei ole tietoturvallinen. No, katsotaan, onko meillä vielä laitteet, jotka ajaa TLS 1.0. Tai jos meillä löytyy verkkolaitteita, jolla on kyky seurata sovellusten vasteaikaa, verkon vasteaikaa, niin voidaan sitten katsoa, että jos esimerkiksi joku käyttäjä valittaa, että sovellus on hidas, no onko se vika verkossa vai onko se vika palvelimessa. Nähdään, mikä oli palvelinvaste, mikä oli verkkovaste. Ja IPFix, NetFlow, niin se on tosiaan tämmöinen standarditapa saada mitä monipuolisinta telemetriikkaa tietoa siitä, minkälaista liikennettä verkossa kulkee. Ja toki tietysti, jos se ympäristö ei sitä vuodataa jostain syystä tee, että se on rakennettu vuodan miekkaa ja kivi, niin toki sitä flow-dataa voidaan generoida aina. Että. Joo. Luonnollisesti kaikkien näiden erinäköisten tietojen pohjalta voidaan tehdä myös hakuja. Eli tässä hyppäsin hakuruudulle, ja täältä nyt voidaan esimerkiksi katsoa, että tässä on vasteaikatietoa tai jotain muuta. Kaikki tämä on haettavissa. Mut mennään eteenpäin. Toinen asia, mitä Stealthwatch tekee, on hälytykset. Eli meillä on tämä data, ja Stealthwatch ihan sisäänrakennettujen hälytysten pohjalta sit etsii sieltä semmoisia anomalioita, ja näitä hälytyksiä voi myös itse tehdä ihan vapaasti. Katsotaan noin lyhyesti, miltä tämä näyttää. Tässä on esimerkkinä muutamia tällaisia itse luotuja hälytyksiä. Mä tein tähän tällaisen, jos meitä kiinnostaa se, että meneekö meillä Ruotsiin liikennettä, niin katsotaan, miten tämmöinen tapahtuu. Aika yksinkertaista. Tässä on meidän sisäinen verkko, eli meidän sisältä tulee liikennettä. Jos sitä menee Ruotsiin, niin nostetaan hälytys. Ja nyt on ehkä mahdollisimman yksinkertainen esimerkki, mutta tietysti monipuolisempiakin on. Mennään kattoon tuosta vaikka tällaista toista esimerkkiä, joilla on ehkä kokemusta siitä, että verkkoon tuodaan joku tämmöinen kotikäyttöön tarkoitettu DSL-päätelaite, joka toimii myös DHCP-palvelimena, eli tarjoaa IP-osoitteita kaikille käyttäjille. No, se on tietysti ihan hyvä toiminnallisuus kotona,
huono toiminnallisuus firmassa, koska silloin huomataan, että yhtäkkiä kaikki käyttäjät rupeaa saamaan 192.168.10.0 osoitteita, millä ei pääse yhtään mihinkään. No, tässä on meillä esimerkki siitä, että kuinka me voidaan välittömästi havaita tämmöinen toiminta ja reagoida. Noin muuten niin esimerkiksi tämmöisen vikatilanteen havaitseminen on aika hankalaa ja hidasta. Siinä näin lyhykäisyydessään StealthWatchin toiminnallisuutta. Kyllä. Takaisin studioon. Takaisin studioon, kiitos. Ja tietysti niin kuin tuossa vähän kosketettiin asiaa, niin voidaan segmentoida verkkoa koskematta verkkoon. Se on aika kova juttu kaiken kaikkiaan. Niistä voi piirrellä tilannekuvakarttoa. Lexa näytti, miten voi tietyistä asioista saada suoraan hälytyksen ynnä muuta. Ja se on kova kama kaiken kaikkiaan. Et kuten sanottu, StealthWatch on hyvin pitkälti se tuote, mikä otetaan sinne OT-autiolle saarelle mukaan ensimmäisenä, että me nähdään, mitä siellä ympäristössä tapahtuu. Mennään vähän pidemmälle. Katsotaan vähän CyberVisionia, eli StealthWatchilla tuodaan IT-OT-verkkoon näkyvyys ja päästään kiinni, mitä siellä tapahtuu, ja viedään se oikeastaan niin kuin sinne, minne se olisi alun perinkin pitänyt viedä, että meillä on käsitys siitä, mitä siellä touhutaan ja mitä siellä tapahtuu, mutta joskus pitää mennä pidemmälle, ja CyberVision on silloin se työkalu, eli silloin mennään pikkasen pidemmälle siinä tarpeissa ja muissa, mutta tietysti mä aina kuvaan tätä asiaa niin, että ensin tietysti kannattaa oppia niin kuin ryömimään ja vähän niin kuin konttaamaan ja tämän tyyppisiä asioita ja sitten vasta juostaan. Että tavallaan hyppääminen siihen maailmaan, missä me mennään OT-protokollien sisään, voi olla pikkasen liian iso monelle, jolloin tavallaan StealthWatch on loistava tapa ymmärtää, mitä on ja tarviiko sinne maailmaan sitten mennä. Niin kuin toinen kysymys tietysti siellä. Mutta sitten kun tarvii mennä, niin CyberVision on se tuote. Eli silloin, koska me ollaan protokollien sisällä välissä miettimässä, että mitä nämä logiikat täällä keskustelee, mitä Siemens ja Honeywell touhuaa siellä ynnä muut Rockwellit, niin me päästään tietysti kiinni paljon muuhunkin kuin siihen, että miten ne keskustelee keskenään, mitä siellä on yleisesti ottaen tapahtuu. Päästään kiinni siihen, että mitä nämä laitteet on, ja kun me tiedetään, mitä ne laitteet on, me tiedetään, että jos niissä on haavoittuvuuksia, me voidaan tuoda sitä tietoa näkyville. Eli CyberVision tuo sinne haavoittuvuustietokannan taustalle, mitä me ylläpidetään. Eli ei pelkästään nähdä laitteiden keskustelua, nähdään tasan tarkkaan, mitä ne laitteet on, mitä ne tekee, mitä ne keskustelee. Ja ennen kaikkea tuodaan ja viedään sitä tarinaa pidemmälle. Lexa näyttää kohta, miten ne laitteet keskustelee, käydään ihan livenä katsomasta hommaa tuossa, mutta tietysti ihan samalla kuin StealthWatchissa piirretään tilannekuvakarttoja, mutta täällä tietysti niin meitä kiinnostaa se, että minkä takia tätä logiikkaa on ohjannut tämmöinen härveli täällä, mikä ei yleensäkään pitäisi olla enää täällä, että se oli joku testivempaani ynnä muuta ja koekäytössä ja näin, ja edelleen se ohjelmoista logiikkaa siellä, tai potkii sille resettiä tai muuta. No, sekä StealthWatchin että CyberVisionin kanssa tietysti niin meillä on rikas informaatiolähde tarjolla. Meillä on verkko itsessään, on osa, se palvelee tietoturvaa ynnä muuta. Koko verkko on sensorinen, täysin transparentti, ja sitten mennään vielä applikaatioiden ja protokollien sisään katsoa asioita. Niin ei ole sinänsä hirveä yllätys, että kummatkin näistä tuotteista, StealthWatchin että CyberVision, on tämmöisen OT-sokin kivijalkoja. Ja siitä puhutaan myöskin tämän päivän sessiossa, kuinka rakennetaan miehittämätöntä sokkia, Secure XL ja muuta. Niin sinänsä tänä päivänä, kun me joudutaan kuitenkin puhkomaan sitä OT-verkkoakin, niin tavallaan ei ole sinänsä niin kuin ongelmaa käyttää tämän tyyppisiä miehittämätön sokkityyppisiä juttuja Secure XL. Mutta sitten tietysti, jos nämä on edelleen täysin suljettuja verkkoja, niin nämä kummatkin voidaan perustaa niihin, ja niiden ei tarvitse ikinä asioida yhtään mihinkään suuntaan. Eli vaihtoehtoja löytyy, siitä ei jää kiinni, ja polku on pidemmälle. No, arkkitehtuuri on sama tyyppi niin kuin StealthWatchissa, meillä on hallinta siinä, mutta se ero on nyt, että kun pitää mennä protokollan sisään, niin sinne rupeaa ilmestymään näitä sensoreita sitten, ja tavallaan nämä sensorit on sitten meidän maailmassa yleensä sitten kytkyttimiä ynnä muita härveleitä, mitä sinne painepesurilla voidaan pestä ja viedä sinne kiskoon kiinni. Eli StealthWatch ei tarvi sensoriikkaa täällä, luonnollisesti kun mennään pidemmälle, tarvitaan sitä. Mutta sinänsä ei ongelmaa, sitä sensoria voi pyöritellä sekä katalystista lähtien, että sitten tietysti näissä IE-härvekkeissä, mitkä on tehty näihin automaatioympäristöihin ja muihin. Mutta logiikka täällä on hyvin yksinkertainen, eli ihan samalla arkkitehtuuriajattelulla mennään, kun StealthWatchissa hallintapalvelin pyörimään virtuaalisena voi olla täysin eristetty verkko, tai sitten tehdään jotain muuta sokkijuttuja ja muuta niistä tarkemmin myöhemmin tänään, ja jotain sitä väliltä. Eli tämä on se homman nimi tässä. Kohta katsotaan, miltä se näyttää ihan livenä, mutta sitä ennen mainostan ruuvipenkkiä. Eli siinä katsotaan sitten, miten se suorimaailma liittyy tämän tyyppisiin asioihin. Eli rakennellaan sitä sokkia sitten, ja tietysti OT-maailmassa se on enemmän kuin kuuma peruna tällä hetkellä, ja siitä puhutaan. Mutta nyt
miltä näyttää Cyber Vision ja miten sillä päästään tekemään tietoturvaa OT-verkossa? Todellakin Cyber Vision on näkyvyyttä tuova tuote, ihan niin kuin StealthWatchkin, mutta kun StealthWatch katsoo IP-verkkoa, mitkä laitteet on verkossa, miten ne liikennöivät IP:llä, TCP:llä, UDP:llä toistensa kanssa, Cyber Vision on nimenomaan automaatioliikenteeseen. Itse asiassa sen automaatioliikenteen ei tarvitse olla edes IP:n päällä, kunhan se on Ethernetissä, niin Cyber Vision näkee sen. Ja silloin voidaan mennä selkeästi syvemmälle. Eli katsotaan vähän, mitä kaikkea Cyber Vision näkee tästä automaatioliikenteestä. Et nyt jo tällä ekalla sivulla nähdään, että me mennään todellakin syvälle niihin komentoihin, mitä joku ohjain antaa logiikalle tai muuta. Eli tällä Cyber Visionilla on kyky ymmärtää ne komennot, mitkä siellä automaatioverkossa menee. No, mihin tätä ymmärrystä sitten käytetään? No, ensimmäinen asia on, että Cyber Vision katsoo, mitä laitteita verkosta löytyy ja osaa piirtää niistä kuvat niin, että voidaan tämmöisellä graafisella näkymällä ymmärtää, miten laitteet juttelee keskenänsä ja ihan kerta kaikkiaan, mitä kaikkea sieltä löytyy. No, jos mennään vähän syvemmälle katsomaan tätä laitetta, tässä S7400, niin ensinnäkin huomataan, että itse asiassa me nähdään ihan ohjelmistotasoa myöten, mistä laitteesta on kyse. No, miten Cyber Vision voi tietää ohjelmistoversion? Jossain vaiheessa tätä laitetta on roplattu jollain komennolla, joka on joko kysynyt sen ohjelmistoversion tai päivittänyt sen ohjelmistoversion, mutta jotenkin siitä verkkoliikenteestä Cyber Vision on saanut selville, että tässä on nyt tosiaankin kyseessä laite PLC4 ja siellä ajetaan ohjelmistotasoa 6.03. No, mielenkiintoista on, että Cyber Visionilla löytyy sit myös tietokanta, jolla tämä ohjelmistotaso voidaan linkata haavoittuvuuksiin. Eli me nähdään, että tässä nimenomaisessa tuotteessa ja tässä ohjelmistoversiossa löytyy tämmöisiä haavoittuvuuksia. Tämä tietokanta päivittyy luonnollisesti jatkuvasti, koska näitä haavoittuvuuksia tulee koko ajan. Ja täältä sitten löytyy linkki valmistajan sivulle, jossa sitten löytyy lisätietoa siitä, että miten niin kuin tämän haavoittuvuuden kanssa tulisi toimia. No, toinen asia on, että nähdään myös, kuka juttelee tämän kanssa ja millä tavalla. Eli tässä on näkymä sit siitä, että tässä on joku ohjaajan asema, joka on antanut tämmöisiä komentoja tietyllä ajan hetkellä. Ja tämä voi olla kiinnostavaa varmasti muustakin kuin ihan tietoturvasyistä, eli vähän ymmärretään paremmin, mitä siellä verkossa tapahtuu. Etenkin, koska täällä on kyky tehdä tämmöinen perustila, eli jos mennään katsomaan tätä tämmöinen, sanotaan, että meillä on tilanne, jossa laitos toimii hienosti, sitten on joku huoltokatko, jotain muuttuu ja sitten ehkä kaikki enää toimikaan sen jälkeen niin hienosti. Olisi kiva tietää, mikä muuttuu. No, täällä on mahdollisuus tehdä siitä toimivasta tilanteesta tämmöinen baseline, perusnäkymä ja sitten sen jälkeen voidaan katsoa, että mikä on muuttunut. Ja tuossa me nähdään, että joku liikenne siellä automaatioverkossa on muuttunut. Voidaan klikata katsomaan sitä ja tässä ne on ne muuttuneet asiat ja tätä voidaan sitten edelleen mennä syvemmälle katsomaan, että mitkä tarkkaan ottaen on ne komennot, jota tässä vaiheessa, tässä muuttuneessa tilanteessa on. Kaikesta luonnollisesti saa raportit ja tämä toimii myös tämmöisissä suurissa ympäristöissä, missä on paljon automaatioverkkoja ja halutaan saada yhteinen näkymä kaikkiin niihin automaatioverkkoihin, mitä meillä on organisaatio eri
tehtailla. Mutta tässä näin lyhyesti CyberVisionin kyvykkyyksiä. Kyllä, kyllä. Jos katsoo StealthWatchia, lähtökohta on se, että koko verkko konvertoidaan sensoriksi ja tuodaan se täysin läpinäkyväksi ja sitä kautta päästään kiinni siihen, mitä siellä tapahtuu. CyberVision mennään pidemmälle ja mennään protokollien sisään. Nämä ei ole poissulkevia asioita, eli katsoo asiakaskuntaa ynnä muuta, niin yleensä lähdetään melkein lähes aina StealthWatchilla liikkeelle, koska tietysti se arvo ei ole pelkästään OT ja ICS-verkossa, vaan se on myöskin IT-verkossa. Et ihan samantyyppiset ongelmat meillä on siellä, me ei tiedetä mitä siellä tapahtuu. Meillä on verkon reunalla kaiken näköistä niin pakastin tai palomuuria, härveliä ynnä muuta, mutta tavallaan se mitä kerroskytkimiä ja kerrosten välillä tapahtuu, niin onkin vähän kysymysmerkkiä ynnä muuta. Eli nämä ei ole poissulkevia asioita ollenkaan, että tavallaan jokainen askel vie sua lähemmäs sitä, missä sun olisi pitänyt jo aikoja sitten kaiken kaikkiaan olla. Jos katsoo vähän käyttöönotoista ynnä muista, mitä tässä nyt viime aikoina keistadeja ynnä muita on tehty ja referenssikeissejä, niin StealthWatch on järjettömän nopea ottaa käyttöön monellakin tapaa ja turvallinen ennen kaikkea siinä mielessä, vaikka meillä olisi kuinka kriittinen verkko, niin ei tarvitse olla niin kuin hikikarpalet otsalla ja vetää puuteria niin kuin kaksin käsin naamaan, että siitä niin kuin selvitään, vaan otetaan vuodata talteen sieltä, mistä se tulee, yleensä sitä jostain tulee, ja kuten puhuttiin aikaisemmin, jos ei sitä tuunista voidaan aina generoida, ja siitä liikkeelle. Yleensä StealthWatch on se tuote, joka rakentaa sen business casein sit sille niin kuin kakkosvaiheelle, että tavallaan meillä on ollut vasemmassa kädessä vähän, että on johtajat kysely, että miten ollaan tietoturvaa tehty ja onko niin kuin homma hanskassa, tiedetäänkö mitä siellä on ja pitäisi vähän auditoidakin ja kaiken näköistä. Ja StealthWatchin kanssa meillä on tilannekuva siinä, se kauneus tai kauheus, niin kuin mä sitä yleensä kuvailen, seisoo siinä niin kuin nenän edessä ja siitä se homma lähtee liikkeelle. Jos se näyttää kauhealta, me tiedetään, että pitää mennä vähän pidemmälle ja CyberVision mulle edustaa semmoista OT-maailman IDS-järjestelmää, että tosiaan, jos meillä on kriittinen tehdas tai mikä tahansa kokoonpanolinja, niin ei me hirveän iloisia olla siitä, että jos jollakin robotille menee resetti sinne, se kasaa siellä autoa ja vetää hitsipillillä auton katon auki ja sitten kaikilla on taas kivaa. Et tavallaan me halutaan tietää ja nähdä ne asiat ennen kuin se koko talo palaa siihen kivijalkaan asti ja päästä nopeasti kiinni siihen, että mistä tämä niin kuin lähti. Tilannekuvakartat, miten nämä laitteet keskustelee keskenään, on kullanarvoista tavaraa. Ne on ylipäätänsäkin sen takia, että me ymmärretään, mitä siellä, miten ne tavallaan keskustelut tapahtuu siellä. Se use case, minkä mä kuulen ennen kaikkea energiayhtiöiden kanssa monta kertaa on tämmöinen, että kun välttämättä enää edes tiedetä, kellä on avaimet sinne sähköasemalle ynnä muuta, ja siellä juoksee ihmisiä kiikuttamassa sinne vempeleitä, missä on 4G, jatkossa 5G, sitä sun tätä kytkee omia läppäreitä sinne kiinni, että voidaan ohjelmoida jotain. Niin ainakin se, että meillä on jälki siitä, tämmöinen audit traili niin kuin kummassakin tuotteessa, CyberVisionissa saadaan snapshotti siitä, että miltä homma niin kuin näyttää. Ne on kaiken kaikkiaan isossa kuvassa silloin, kun kaikki on ok. Ja sitten voidaan verrata sitä siihen, kun mikään ei toimi. Ja StealthWatchissa tietysti voidaan mennä ajassa taakkepäin vuositolkulla flow-forensiikka maailmaan ja katsoa, mitä täällä on niin kuin tapahtunut. Ja nämä on kaikki sellaisia asioita, että ne vie sua pidemmälle siinä, mitä sun pitäisi ylipäätänsäkin tehdä. Että kehittää tietoturvaa ja näin. Ja tietysti aina puhutaan, että tietoturvaa on muutakin kuin teknologiaa. Että pitäisi olla prosesseja ja pitäisi olla ihmisten vastuuttamista ynnä muuta, kouluttamista ynnä muuta. Mutta mä sanoisin, että ollaan myöskin siinä tilanteessa, että teknologia on sen verran fiksua, että vaikka et sä ihan aina tietäisikään, että mitä mun pitäisi niin kuin ylipäätänsäkin tehdä. Ja sekä StealthWatch että CyberVision kumpikin on semmoisia tuotteita, että ne vie sua eteenpäin myöskin siinä sun omassa niin kuin kehityksessä ja ymmärryksessä, että mitä meidän pitäisi täällä ympäristössä noin kaiken kaikkiaan tehdä. Kuten sanottu, OT Saarelle mukaan StealthWatch vähintään, jos ei mitään muuta sen jälkeen CyberVision. Mutta siinä tämä sessio ja ruuvipenkissä jatketaan myöskin samalla teemalla, että mennään eteenpäin sinne suorimaailmaan, miten tietoturvaa automatisoidaan. Ja jos meidän kerran pitää sitä porata reikiä täyteen se OT-verkko, niin miksei me tehtäisi siellä miehittämätöntä sokkia. Kiitos. Kiitos Marko esityksestä ja tervetuloa lavalle Tero Hyppänen Atea. Ja Mika Järvinen, Cisco. Sähän olit jo tässä aikaisemmin lavalla. Mutta Tero, sä et ole ollut. Sä oot siis Network and Security Solutions Manager Atealla. Kyllä. Tervetuloa muuten studioon. Kiitos. Hypätään suoraan asiaan. Ja asia on seuraava. Otetaanko OT, IoT
tai ICS, näillä rakkaalla lapsella on monta nimeä. Otetaanko niitä riittävän vakavasti vieläkään, Tero? No, varmaan riippuu aika paljon organisaatioista, että huolenaiheita on varmaan kaikilla. Ja se on toki niin kuin toi, mitä Marko just sanoi, että se toiminnallisuus ajaa usein yli tietoturvasta. Ja sen takia nämä ratkaisut, millä ei puututa liikenteeseen, vaan tuodaan se näkyvyys siihen, niin nämä on tosi hyvä lähestymiskuva kulma tähän kokonaisuuteen. Ja just niin kuin Marko tuossa mainitsi, niin sinne autiolle OT-saarelle, niin se Siskon Stealthwatch on vähintäänkin se, mikä on hyvä olla matkassa. Ja nimenomaan tämän näkyvyyden kannalta, koska jos mäkin haluan tietää, että mitä siellä verkossa tapahtuu, niin se tieto siitä, että mä voin nukkua yöni rauhassa ja tiedän tasan tarkkaan, että mitkä laitteet liikennöi keskenänsä siellä ja toisaalta sitten mä pystyn niin kuin havainnoimaan ja huomioimaan ne poikkeavuudet sieltä verkosta automaattisesti. Pystyn tarvittaessa tekemään toimia sitten myös automaattisesti niitä epänormaaleja toimia vastaan. Aivan. Mutta onko näitä OT-tietoturva yleisesti, onko niitä pidetty vähän sellaisena, että suljettuna verkkoja, eristettyjä verkkoja siinä niin kuin turvassa, että onko niin kuin tällä mallilla tulevaisuutta? Se on ollut se historia, mistä on lähdetty ja se on rakennettu siihen, mutta on näitä verkkoja itsekin operoinut 15 vuotta, niin en ole yhtään niin kuin täysin suljettua verkkoa vielä nähnyt. Eli käytännössä ne reijät on siellä. Se tietoturva on sitä kautta joka tapauksessa jo vaarantunut ja sitten se muutoshallinta, niin se on hankalaa noissa ympäristöissä, kun softat muuttuu, järjestelmät muuttuu ja elinkaaret on kuitenkin pitkiä. Sä oot nyt noinkin pitkään tehnyt niin sanotusti tämän teeman alla hommia. Onko sä nähnyt sinne niinku muutosta niinku keskustelukulttuurissa? Reagoidaanko, otetaanko näitä asioita vakavammin? Huomioidaanko niitä nyt laitevalmentajia ja sitten siihen organisaatioiden puolelle? Koska nythän me puhutaan myös liiketoiminnan riskeistä tietyllä tavalla. Kyllä, mutta se on hankalaa niinku osoittaa se liiketoiminnan riski. Harvoin niitä kartoitetaan riittävän vakavasti ja järjestelmällisesti. Et se, mikä lähestymiskulma tuossa pitäisikin olla, on se, että peilataan sitä siihen liiketoiminnan riskiin. Usein tiedetään kyllä se loppusumma, mikä tapahtuu, kun tehdas tai lämpölaitos tai muu vastaava on alhaalla, mutta se, että osataanko arvioida, että miten pitkään se alhaalla olo jatkuu, jos tällainen pääsee toteutumaan. Tämä tulee just siitä, että ollaan vähän huolissaan, mutta sitten niin kuin taas toi aamunen Bruceen hieno keynote, niin ollaanko valmiita siihen ja pystytäänkö hyväksyä tietyn tasot riskit ja tunnustaa se tilanne, missä ollaan, niin siinä on mun mielestä paljon tekemistä. Mä olin juontamassa semmoista Cyber Security Nordic Cast. Mä oon jutellut just näiden kyberturvallisuustyyppien kanssa. Ne puhuu just miten just esimerkiksi, mä muistan oliko se Sveitsissä, mutta joku niin kuin power plant tai joku vastaava, ja että miten ne myy sen sisään sen turvallisuusratkaisun sille, niin sanoo, että CFOn kautta mennään, ja sitten tehdään kustannusanalyysit, ja sanotaan, että jos käy näin, niin tämä maksaa tämän verran, niin sitten CFOkin kuuntelee. Onko tämä näin? Joo. Se on varmasti just näin, eli kyllä sun pitää näille ratkaisuille kertoa sitä takaisinmaksuaika ja niin kuin esimerkiksi tämä on työasemapuolella hipposen helpompi, koska se, että tapahtuuko haittaohjelmatartunta perustoimistoverkossa, niin todennäköisyys on 100%, aikataulu vähän muuttuva tekijä, mutta joka tapauksessa tapahtuu. OT-puolella hiukan rajatumpaa. Mutta sitten toisaalta aika usein ollaan siinä tilanteessa, että koetaan, että verkko on suljettu ja meillä on hieno palomuuri. Meidän takaovi on auki rakennuksesta tai siellä on vuoden 70 munalukko, joka ei ehkä ole sitten enää niinku se. Et varsinkin nämä infrastruktuuri ylläpitäjät ja lämmön ja veden ja sähköjakeluverkot, niin se fyysinen turvallisuus ei ole niin taattu kuin se pitäisi olla. Ja nyt tämmöisen riskienhallintaskenaarion jälkeen niin pystyisi paremmin niin kuin miettimään sitä kokonaisuutta.
Aivan, ja siinähän on just tosiaan se downsidehan on aika iso siinä, että siinä on toimarin pärstä nopeasti, tiedätkö, mikki, ja se on TV:ssä, ja niin kuin, että siinä on se pelote kanssa, että ei välttämättä tapahdu mitään, mutta kun se tapahtuu, niin se voi olla niin kuin aika iso juttu. Puhutaan liiketoimintauhista ja sitten ihan niin kuin maineen menettämisestä, niin, brändin menettämisestä. Ja siinä mielessä tavallaan meilläkin teknologisesta näkökulmasta, niin tavallaan se toimistoverkon IT-puolen ratkaisut, tietoturvaratkaisut ja sitten ne OT-puolen, ne lähenneet koko ajan toisiansa. Eli puhutaan samoista järjestelmistä. Ja tätä tähän suuntaan ollaan menossa myös sitten sitä palveluntarjoajan puolelta, eli tavallaan se IT-puolen shokki alkaa hoitamaan ja valvomaan myös sitten sitä OT-puolen asiat. Näetkö sä tämmöistä siirtymää? Joo, tämä niinku, toki niinku järjestelmät on hyvin erilaisia, että lähtökohdalla on erilaisia. Toisin puolen voit asentaa virustorjuntaa sovelluksia, toisella on taas niinku logiikkakomponentteja ja ehkä tuen ulkopuolella olevia käyttöjärjestelmiä jo, mistä siis tosi paljon vielä NT:tä ja XP:tä näissä verkoissa. Ja, kyllä. Ei siinä ole mitään, mutta ne lähtökohdat on erilaisia, jotenkin ne työkalut pitää olla erilaisia. Ja tässä kohtaa niin kun mun mielestä on hyvä mahdollisuus esimerkiksi näiden tuotteiden osalta niin yhdistää se kuitenkin yhteen prosessiin, jotta sulla ei ole niin kun IT-puolen shokkia ja OT-puolen shokkia, vaan sulla on yksi prosessi, millä sä sitten näitä molempia alueita suojaat. Mua nauratti kans, kun mä luin jutun just näitä tietoturvallisuudesta muuta, että mikä oli oikeasti mua nauratti, koska se sanoi näin, että periaatteessa turvallisin kommunikaatio nyt on, että sä kirjoitat siis kirjeen, laitat sen postiin ja lähetät sen jollekin. Paluu vanhaan. Niin, että se on niin kuin se turvallisin tapa. Mitä ihmettä. Mutta toisaalta siis hyvä kommentti, mutta kun meillä on olemassa järjestelmä, meillä on kyllä olemassa teknologia, jolla me saadaan se näkyvyys ja me saadaan se reaktiivisuus sitten niihin uhkiin ja me pystytään kyllä, korjaamaan ne. Tuommoinen anekdootti. Mutta tässä tilanteessa me ollaan kuitenkin, vaikka monessakin organisaatiossa. Joo. Näetkö sä nyt tämän IT- ja OT-puolen kumminkin yhdistyvänä? Se muutos on tapahtumassa. Mä en oikein näe niin kuin realistisena, että automaatio, sähköasentaja opiskelee kauhean syvällisesti IT-teknologiaa, joten helpompi sen IT-kaverin on mennä vastaan. Ja sitten tullaan yhdessä siihen, että jos aikaisemmin niin kuin, nämä on meidän juttuja, nämä on teidän juttuja, tuokaa te läppärit tänne ja me hoidetaan tämä tehdasautomatiikka, niin mä luulen, että se tie alkaa olemaan päässään, koska siellä tarvitaan todella paljon IT-tukea ja osaamista. Voisiko tämän kääntää ja ajatella myös, että tämä on aika hyvä liiketoimintamahdollisuus lähteä nyt kasvattaa ja hankkia uutta kauppaa? Totta kai. Uutta tapaa toimia. Ja siinä mielessä lähtee haastamaan sitten organisaatiota siinä. Joo. Mutta jos miettii OT-ympäristöjen tulevaisuutta, niin miltä se näyttää tietoturvan näkökulmasta? Onko tässä tulossa jotain niin kuin valtavia muutoksia? Onko jotain niin kuin trendejä nyt, mitkä ajaa läpi maailman? Mitä sä näet tämän? No, mun mielestä sellaiset asiat, mitä ei oikein tunnisteta vielä, niin on se, että me kaikki ostetaan niin kuin vaatteita netistä, lääkkeitä netistä. Oho. Ehkä kaikki ostaa lääkkeitä netistä, mutta on varmaan niin kuin tiedossa, että aika paljon ostetaan. On lääkeväärennöksiä, mutta on myös laiteväärennöksiä. Et mun mielestä niin kuin se, että siihen pitäisi valmistautua myöskin, että se laite, mikä näytti melkein samalta kuin se viime vuonna ostettu vastaava laite, se on vähän erikoinen logo, mutta vähän samanlainen stripe on siinä kyljessä. Ja se ulkoasu on hyvin samannäköinen, niin se ei olekaan ehkä se sama laite. On feikkisiskoja, on muitakin laitteita tällä hetkellä, niin mitä jos et voikaan luottaa siihen laitteeseen, että se tekee vain sitä, mitä sä oot luvannut. Siellä onkin SIM sisällä tai e-SIM, joka ei edes näy mitenkään. Niin. Koska tässä itse asiassa mulle kävi siis ihan äskettäin siten, että mua kun tulee mun yrityskortilla jotain transaktioita jossain, niin mä onneksi reagoin siihen heti. Että siellä oli tullut 4 nopeat tyhjennystä, mutta jotain transaktioita. Ja sitten mä olin, että mistä ihmeessä tämä on tullut. Ja suljin tietenkin kortin sitten. Ja sitten itse asiassa vähän aikaa, yksi näistä hotellivarausjärjestelmistä
hän oli kärsinyt tästä. Ja koska mä olin puukannut firman kortilla sen, niin sieltä ne oli vaan napannut sen. Mutta ihan legitti, siis yksi maailman suurimmista palveluista. Mm. Tätähän tapahtuu koko ajan. Kyllä. Isotkin firmat. Mm. Kyllä. Ja ehkä tässä on niin kuin tulevaisuuden trendinä, niin tietyllä tavalla se digitalisaatio, mitä me kumminkin koetaan ja eletään tässä, niin se tulee myös tuonne OT-verkkojen puolelle aiheuttaa muutoksia. Tietoturvaohjelmistojen puolella ohjelmistot pyörii pilvessä ja ne, tavallaan ne toiminnallisuudet on tarjolla sieltä pilvestä, niin me täytyy olla se linkitys mahdollisesti näihin verkkoihin ja järjestelmiin sitä kautta. Tämäkin saattaa olla sellainen tulevaisuuden. Joo, ja kyllä niin kuin mun mielestä on hieno siskon tarina on tämä Zero Trust, mikä loppujen lopuksi tulee tässäkin. Niin kuin, että se, että automaatiotoimittaja toimittaa ympäristön tehtaaseen tai laitokseen, niin jos mä olisin nyt se toimittaja, mä haluaisin tietää, että se tehdas toimii niin kuin mä olen sen määritellyt. Siellä on todennäköisesti monitoimittajaympäristö, joku toimittaa laitoksen, toinen toimittaa lämpökattilan. Ja kolmas vaikka sen rekkaterminaali, missä sitä polttoainetta hallitaan, niin sitten kun mennään siihen keskusteluun, että laitos tuottaa vain 75% siitä energiasta, mitä sen piti tuottaa, niin mulla olisi todella mielekäs tilanne heittää, että oikeasti niin kun me ollaan suunniteltu se näin ja me pystytään näyttämään, että se toimii näin. Nykyään tämä riski jää asiakkaalle ja sit asiakkaan pitää se todentaa. Nyt esimerkiksi Cybervision on erittäin hyvä tuote sillä, että voidaan tehdä tämmöinen käyttöönottoauditointi siihen, että asiat toimii niin kuin ne on suunniteltu. Ja se ei edes vaadi sinänsä lisenssiä, koska niin kuin esimerkiksi Atea voi tulla tekemään sen aivan asiakkaalle. Kirjailija Nassim Taleb, hän puhuu paljon just siitä, miten maailma, kun menee kompleksimmaksi ja koko ajan, niin miten se muuttuu samalla myös hauraammaksi koko ajan. Et pienillä asioilla on lopulta sit aika iso impact melkein kaikkiin, kuten me ollaan nyt huomattu myös koronan aikana. Niin hän heittää myös, että ihmisten ongelma on se, ja organisaatioiden, ei ole se, että ne ei opi. Se on se, että ne ei opi, että ne ei opi. se tuntuu siitä, että se vaatii sen kriisin ennen kuin siihen tartutaan. Onko tämä näin? Se voi olla. Ja sitten tavallaan mä itse koen sen niin, että kun se kompleksisuus, se todellakin niin kuin lisääntyy tässä maailmassa, niin se, mitä yksinkertaisemmaksi me ne asiat pystytään luomaan, mitä turvallisemmaksi me pystytään tavallaan se mun oma olo luomaan siitä, että mä tiedän, mitä tällä tapahtuu, ja mä tiedän sen, että mun järjestelmät reagoi, jos on jotain poikkeavaa, mihin pitää reagoida. Niin, tää on semmoinen plug and play ratkaisu. Niin, tavallaan kun tekniikka ja teknologia on olemassa siellä, että nyt meidän pitää vain oikein tavallaan osata hyödyntää sitten. Joo, ja jos automaatiovalmistajat esimerkiksi on tällä hetkellä lähtenyt siihen, että he raportoi tällä hetkellä jo todella hyvin laitteiden haavoittuvuuksista ja luo sinne uusia firmispäivityksiä, jotta niitä voidaan paikata. Ei tällaista ollut 10 vuotta sitten. Tai se oli ihan mahdoton keissi rakentaa silloin. Kaikki vaan, että no ne nyt on tollaisia ja tiiäks, näillä mennään. Mutta tämä tilanne on muuttumassa ja nyt myös siihen suuntaan, että sieltä voidaan vaatia tiettyä tietoturvatasoa ja vaikka tämä on menossa siihen kompleksisempaan maailmaan, niin myöskin me pystytään tuottaa tietoturvallisia ratkaisuja siihen maailmaan. Kyllä. Vielä tässä on minuutti aikaa, otetaan vielä loppukommentit sulta vaikka ja sitten sulta 30 sekkaa saatte per nuppi aiheesta. Mitä pitää ajatella? Siis kertaan ehkä toistan itseäni se näkyvyys siihen, että mitä mun verkossa tapahtuu, mihin ne mun laitteet juttelee. Ja sitten jos siellä on niin kuin poikkeavaa toiminnetta, niin sitten me reagoidaan. Nämä järjestelmät on olemassa ja teknologia on olemassa, niin hyödynnetään sitä. Ehkä vähän jatkan tuohon vielä, että sokkona ei voi suojautua, että se on niin kuin, se näkeminen on kaiken edellytys ja siihen on olemassa ratkaisut. StealthWatch on enemmän verkkolähtöinen näkymä siihen anomalioihin ja Cybervision taas enemmän niin kuin automaatiolaitelähtöinen näkymä siihen kokonaisuuteen. Et molemmilla pystytään tekemään todella, todella hieno juttu. Kiitos. Tämä meni melkein nappiin. Mä en uskalla kysyä lisää kysymyksiä, koska aika loppuu. Kiitos Mika, kiitos Tero.